Eli Kristiina Haapalainen ja Sami Vähäaho. Ollaan Turussa nyt toimittu useampi vuosi ja tehdään omaa mallistoa ja myöskin asiakastyönä suunnitellaan muille jonkin verran. Meidän tuotteet on postikortteja, julisteita, keittiöliinoja, tyynyjä, sisustustuotteita nykyisin pääasiassa. Aiemmin tehtiin myös vaatteita, mutta nyt on keskitytty tuon sisustuspuoleen ja paperitarvikkeisiin myös. Meille just ilmestyi uusi mallisto, Puutarhajuhla-niminen, jossa tuli nyt ihan perusvalikoimaa, eli keittiöpyyhe, sitten julisteja ja postikortteja paljon. Ja se tulee sitten myyntiin sinne Design-festivaalikonttiin. Design-festivaalissa on tosi hyvä se, että se avaa tätä Turun design-maailmaa ihan kaikille tasapuolisesti, että se tulee esiin tuonne katukuvaan. Ja sitä on helppo bongata tuolla eri tapahtumien kautta. Ja sitten siinä on hyvä se, että mekin ollaan siellä mukaan siellä Vähätorilla siellä. Tervetuloa kaikki.